Hei kaverit! Tässä videossa tarkastelemme yleismallisia punapistetähtäin kiinnikkeitä pistooleihin. Selitän perusasiat ja näytän myös, miten asetat ne haluamaasi jalkatyyppiin. Useimmat markkinoilla olevat laitteet käyttävät todennäköisesti jotakin näistä jalkatyypeistä, mutta ne voivat esiintyä eri nimillä, erityisesti vähemmän tunnettujen merkkien kohdalla. Suosittelen siis tarkistamaan yhteensopivuuden verkkosivultamme, koska on hyvin todennäköistä, että punapistetähtäimesi sopii yhteen näiden yleiskiinnikkeiden kanssa. Päivitämme yhteensopivuustietokantaamme säännöllisesti, joten se kannattaa tarkistaa. Tulen käyttämään Tony Systemin ja Outer Impactin kiinnikkeitä näyttääkseni joitain eroja, joita voit kohdata eri merkkien välillä. Ja nopea huomautus ennen aloitusta, näiden kiinnikkeiden pitäisi olla asennettavissa itse, mutta suosittelemme aina käyntiä aseasentajalla ja valmistajan ohjeiden noudattamista. Jos kuitenkin päätät tehdä sen itse, suosittelemme testiasennusta punapistetähtäimelle ennen kuin asennat kiinnikkeen pysyvästi aseeseen. Kun se on hoidettu, mennään suoraan asiaan. Nämä kiinnikkeet on suunniteltu pistooleihin, joissa ei ole optiikkavalmiutta. Ne korvaavat takatähtäimen ja asettuvat takatähtäimen uralle. Suurin etu on todennäköisesti se, että nämä yleiskiinnikkeet käyttävät tappisarjoja eri jalkatyyppien tukemiseen, mikä antaa sinulle vapauden vaihtaa toiseen punapistetähtäimeen myöhemmin. Ja tämä on myös tärkein ero kiinnikkeiden, joilla on tietty jalka, välillä. Ne sopivat vain yhteen tiettyyn jalkatyyppiin. Kuten aiemmin mainitsin, valmistajia on muutamia erilaisia, joten asennusprosessi voi hieman vaihdella. Mutta perusperiaate on aina sama. Ensimmäinen ja todennäköisesti tärkein vaihe on tarkistaa yhteensopivuus tähtäimen ja kiinnikkeen välillä ennen kuin asennat sen aseeseen. Paras tapa tehdä se on asettaa haluamasi jalkatyyppi kiinnikkeeseen ja sovittaa tähtäin siihen testimielessä. Näytän sinulle, miten asetetaan Tricon Air MR-jalkastandardi, jota monet valmistajat yleisesti käyttävät. Esimerkiksi Holosun käyttää tätä jalkaa malleissaan 47C, 507C ja monissa muissa. Vaikka käytän tässä Triconin jalkaa, prosessi on täsmälleen sama myös muiden jalkastandardien kohdalla. Tony System sisältää yhteensopivuustaulukon ja kaavion toisella puolella. Etsi tähtäimesi taulukosta ja käytä vastaavia tappeja. Tässä tapauksessa käytämme tappeja, jotka on merkitty kirjaimella Y. Nyt tarkistetaan kaaviosta, mihin kohtaan tapit tulisi asettaa. Ne tulevat tähän eteen, joten asetamme ne siihen. Suosittelen käyttämään pinsettejä tähän vaiheeseen. Varmista myös, että tapit ovat oikein paikoillaan eivätkä vinossa. Näissä tapeissa on melko tiukat toleranssit, joten niiden paikalleen saaminen saattaa viedä hetken. Tässä tapauksessa tapit tulisi asettaa paksumpi pää alaspäin, mutta eri valmistajat saattavat vaatia toisinpäin. Aseta nyt tähtäin yksinkertaisesti paikoilleen. Sen tulisi kohdistua ruuvin reikiin, jotka on merkitty numerolla 4 kaaviossa. Kiristä ruuvit kevyesti ja tarkista huolellisesti, että kaikki sopii kunnolla. Kun olet varmistanut yhteensopivuuden, poista tähtäin, tapit ja ruuvit kiinnitysurasta. Sitten voit jatkaa kiinnikkeen asentamista luistiosaan. Varmista, että ase on tyhjä ja pura ase perusosiksi. Jos sinulla ei ole erityisiä työkaluja luistin pitämiseksi, voit käyttää nahka- tai kumisuojusta ruuvipenkissä. Purista luisti tukevasti kiinni, mutta varo vaurioittamasta sitä. Löysää takatähtäimen ruuvit ja käytä ajotyökalua tähtäimen irrottamiseen. Varmista vain, että takatähtäimellä on turvallinen alusta, johon se voi pudota. Puhdista kiinnitysura haluamallasi aseöljyllä ja pyyhi ylimääräinen pois. Nyt asennus riippuu kiinnikkeen tyypistä. Jos sinulla on Tony Systemin kaltainen kiinnike, varmista, että ruuvit on poistettu. Aseta se sitten kunnolla kiinnitysuraan. Voit nyt varovasti naputella sen paikoilleen ajotyökalulla. Varmista, että kiinnike on keskitetty kunnolla ja levitä hieman keskivahvaa kierrelukitetta ennen ruuvien kiristämistä.
Jos kiinnikkeesi näyttää enemmän Outer Impactin tuotteelta, sinun ei todennäköisesti tarvitse naputella kiinnitysosaa paikoilleen. Riittää, että liuutat sen paikoilleen ja napsautat levyn kiinni. Levitä jälleen hieman kierrelukitetta ruuveihin ja kiristä ne suositeltuun kiristysmomenttiin. Nyt on aika asentaa punapistetähtäin kunnolla. Sinun on asetettava oikeat tapit uudelleen ja kiristettävä ruuvit, kuten näytimme toisessa luvussa. Ennen ruuvien kiristämistä levitä hieman kierrelukitetta ja kiristä sitten ruuvit momenttiin. Sama menettely pätee useimpiin muihin kiinnikkeisiin ja tähtäimiin. Vain merkinnät ja tekstit vaihtelevat. Siinä kaikki tältä videolta. Toivottavasti siitä oli apua. Tilaa kanava, niin nähdään seuraavalla videolla.